Mun nimi on siis Ferdinand Garoff ja mut pyydettiin tähän puhumaan silleen suhteellisen hiljattain. Ja sitten mulla oli semmoinen pelko, että mä puhun samoista asioista, mitä mä oon puhunut aikaisemmin, niin sitten mä päätin puhua jostain muusta. So for the benefit of our international guests, I'll say a few words in English as well. I'm going to speak a little bit about... I'll jump from through this one and then I'll show you what I'll speak about because I thought it was interesting. I'll talk about this model which they developed in Australia. I don't know if you're familiar with it, about the adaption and development after persecution and trauma model. And I'll talk a bit about some elements from that one which and how they sort of approach treating traumatized refugees. But I'll jump back to this one. Okay, eli siis tämä on vähän omituista, kun tässä pitää seistä ja katsella tuonne ylös. Mä menen mieluummin tänne. Eli lähestymistapoja traumatisoituneiden pakolaisten hoitamiseen. Mä puhun ehkä vähän vähemmän siitä niin kuin varsinaisesti niin kuin menetelmistä. Mä puhun tämmöisestä lähestymistavasta tässä tapauksessa. Ja tätä kuvaa mä oon käyttänyt useammassa koulutuksessa, joten se on ehkä tuttu joillekin. Mun mielestä tämä Nickersonin tämmönen, niin kuin, malli on aika hyvä siihen, että miten pakolaiset ajautuu semmoiseen niin kuin mielenterveysoireiluun. Eli ajatuksena se, että se on vähän tämmöinen niin kuin vuokaavio. Ensin on joku tämmöinen potentiaalisesti traumaattinen kokemus, joka sitten johtaa siihen, että tapahtuu tämmöistä pelon ehdollistumista. Mä sain juuri eilen semmoista palautetta, että tässä ei pitäisi olla kuvaa aivoista, koska se on kokonaisvaltaisempi prosessi kuin se, että se liittyy aivoihin. Mutta siellä tapahtuu jonkunlaista tämmöistä ehdollistamista. Ja se ehdollistaminen taas on semmoinen asia, jota nimenomaan tavallaan sen purkamistahan työskennellään, sen kanssa työskennellään siinä narratiivisessa altistusterapiassa. Joten joten se on tämä ikään kuin ensimmäinen elementti tässä. Sitä seuraa ikään kuin se, että onko se haitallinen asia vai ei ikään kuin tämä ehdollistuminen, niin se ikään kuin vaikuttaa esimerkiksi tämmöiset toistuvat traumat, jotka on tuossa, ja sitten tämmöiset erilaiset ympäristötekijät niin kuin vaikuttaa siihen, että toipuuko ikään kuin siitä vai onko se ehdollistuminen semmoinen, että siinä ikään kuin iskostuu ja jää semmoiseksi ohjaavaksi niin kuin tavallaan toimintatavaksi ihmiselle tämä pelko. Ja sitten tavallaan, eli nämä on tämmöisiä lisäkuormituksia, jotka siihen saattaa liittyä. Ja tavallaan sitten se traumatisoituminen varsinaisesti, niin sitä voi kuvata esimerkiksi näillä sanoilla. Eli ensinnäkin voi puhua niin kuin PTSD:stä, siis muistinhäiriönä. Eli se on semmoinen, että niin kuin ikään kuin muisti ei ole, muistaa niin kuin tahattomasti asioita, mitä ei halua. Ja nämä muistot aktivoituu ja sitten yleistyy semmoisella tavalla, että ne sitten vaikuttaa hyvin laaja-alaisesti ja monessa tilanteessa. Ja esimerkiksi tulee painajaisia ja muuta tämmöistä. Siitä seuraa sitten erilaisia kognitiivisia reaktioita, jotka sitten voi olla just tämmöistä keskittymättömyyttä tai muuta tämmöistä. Tai sitten ihan tämmöisiä niin kuin ajatushäiriöitä, että negatiivista ajattelua ja muuta tämmöistä niin kuin ikään kuin johtaa niin kuin esimerkiksi semmoiseen masennustyyppiseen oireiluun. Ja sitten on tämmöistä tunteiden säätelyhäiriö, joka tarkoittaa sitä, että siihen liittyy jotenkin tämmöisiä niin kuin ylitsevuotavia tunteita, joita ei pysty käsittelemään. Esimerkiksi vihan tunteita tai surun tunteita tai muita tämmöisiä, joita on tosi vaikeaa niin kuin käsitellä. Ja nämä kaiken kaikkiaan sitten saattaa johtaa sitten mielenterveyshäiriöiden ahdistuneisuuteen, sietämättömiin tunteisiin ja muuhun tämmöiseen niin kuin oireiluun. Eli tässä voi niin kuin ajatella, että tämä on tämmöinen vuokaavio. Ja sitten tavallaan tämä myös voi ajatella sillä tavalla, että nämä, niin kuin, sitten kun ikään kuin ollaan päästy tähän pisteeseen, niin tämä on semmoista niin kuin itseään ylläpitävä semmoinen negatiivinen kehä. Että ikään kuin tavallaan nämä oireet täällä, niin sitten ne johtaa siihen, että esimerkiksi alkaa olla semmoista vetäytymiskäyttäytymistä, puuttuu sosiaalista tukea ja muuta tämmöistä. Eli näin ollen siis nämä ikään kuin ylläpitää toisiaan sitten pidemmän päälle. Toisaalta niin kuin tavallaan se positiivinen puoli ikään kuin siitä on siinä, että ikään kuin tavallaan semmoisia vaikutusmahdollisuuksia on monta. Eli voi ajatella sillä tavalla, että sitä pelon ehdollistumista vastaan, niin siinä voi työskennellä sitä kautta, että tavallaan pyritään purkamaan sitä ehdollistumista erilaisilla terapiamuodoilla tai tavallaan sillä, että tekee esimerkiksi, niin se voi olla hyvin käytännöllisiä tämmöisiä juttuja, että autetaan ihmisiä tekemään semmoisia asioita, jotka on pelottavia. Käydään yhdessä esimerkiksi kaupassa, jossa on semmoinen pelottava, tai käydään niin kuin tuetaan esimerkiksi asioimaan jossain virastoissa tai muuta tämmöistä.
Että se voi olla sekä semmoista niinku varsinaista traumaterapiaa, jos on tarvetta, mutta se voi olla myös tämmöistä niinku käytännön apua, että se sitten osoittaa, että ikään kuin ei tarvitse ehkä pelätä niin paljon tiettyjä asioita, ja sitten pikkuhiljaa ne voi hälvetä sitten nämä. Toinen on sitten, jos mietitään näitä ympäristötekijöitä, niin sitten siinä on tavallaan tämmöinen integriteetin ja hallinnan tunteen palauttaminen, eli semmoisen itsekunnioituksen ja kunnioittavan kohtelun kautta niin kuin esimerkiksi, ja sitten sitä kautta, että niin kuin annetaan niin kuin vaikutusmahdollisuuksia siihen niin kuin arjen niin kuin olosuhteisiin ja muuhun tämmöiseen, niin se voi sitten, niin se on yksi tapa niin kuin myös vaikuttaa tähän, että vaikka me ei suoraan työskennellä ikään kuin traumaoireiden kanssa, niin ikään kuin tämän tyyppinen niin kuin lähestymistapa voi sitten olla se, että se auttaa ihmistä. Niin kuin. Se voi olla se, että vaikka työllistyy, sanotaan näin, ja sitten sen työllistymisen kautta niin kuin palaa vähän semmoinen itsekunnioitus, ja sitä kautta on arkista normaalia tekemistä, ja sitä kautta sitten ikään kuin tavallaan tämä vyyhti alkaa sitten purkautua. Ja sitten tämmöinen viimeinen tekijä tässä on tämmöinen itsehillinnän palauttaminen, eli siis tavallaan se tarkoittaa semmoista kehollista ja niin kuin mielen osalta ikään kuin semmoista niin kuin tavallaan löytää uudelleen semmoisen tasapainon tietyllä tavalla siinä, että se niin kuin et sillä tavalla, että vaikka tässä on niin kuin monta tämmöistä tekijää, jotka ylläpitää tätä ongelmaa, niin sitten samalla tavalla niin kuin voi olla monta tekijää, jotka sitten taas niin kuin voi johtaa siihen sen ongelman purkamiseen. Tässä on nyt jotain tämmöisiä tekijöitä, jotka on todettu sitten liittyvän tähän mielenterveysongelmiin pakolaisilla vastaanottavassa maassa. Musta tuntuu, että näitä voisi olla varmaan lisää, eli tämmöinen paon jälkeinen stressi, kaikki stressitekijät, mitkä mainittiin, Venlakin mainitsi siinä, että oli kaikenlaisia muita ongelmia näillä ihmisillä, jotka sitten ei toipunut. Niin ikään kuin kaikki tämmöiset taloudelliset ongelmat sun muut. Sitten tässä on niin kuin viivästynyt turvapaikkahakuprosessi, mutta siihen liittyy myös esimerkiksi sellaiset asiat kuin esimerkiksi, jos on väliaikainen oleskelulupa ja sitten niin kuin kovin huolissaan, että uusitaanko se ja kaikki tämmöiset asiat. Se, että niin kuin kaikki nämä asiat niin kuin tekee sen, että ei tule sellaista turvallista asettumista niin kuin tavallaan. Sitten heikko sosiaalinen taloudellinen tilanne. Säilöönotto on myös sellainen tekijä, joka vaikuttaa siihen niin kuin hyvinvointiin. Ja sitten sosiaalisen tuen puute. Et nämä on tämmöisiä yleisiä tekijöitä tässä. Sitten mä ajattelin, että mä puhuisin pikkusen, sori jos mä puhun kauhean nopeasti, mutta mä jotenkin ajattelin, että tässä on vähän aikaa. Niin mä ajattelin puhua tästä, koska mun mielestä tämä oli kiinnostava. Ja mä en tiedä, onko tästä nyt ihan niin kuin silleen sovellettavissa ihan suoraan siis tänne Suomeen, mutta mutta tässä oli mun mielestä semmoisia mielenkiintoisia niin kuin näkökulmia, joka mun mielestä on tullut siinä mun työssä siellä kidutettujen kuntoutuskeskuksessa aika selvästi ilmi, mutta myös niin kuin humanitaarisen työn puolella. Eli siis tämä on tämmöinen malli, joka on lähinnä Australiassa kehitetty, ja se on tämä Derek Silove muun muassa on kirjoittanut siitä. Ja se on tämmöinen niin kuin biopsykososiaaliskulttuuraalinen henkinen tämmöinen malli, eli siinä on aika paljon näitä eri tekijöitä mukana. Ja siinä on niin kuin se perusajatus tässä on se, että niin kuin tämmöisiä tapahtumia ja stressitekijöitä on ihmisillä usein useita, kun puhutaan pakolaisista, niin näin ollen niin kuin on otettava niin kuin tavallaan se kokonaisuus huomioon. Että se, että jos keskittyy johonkin tiettyyn elementtiin, niin se ei riitä, vaan se pitäisi olla semmoinen kokonaisvaltainen lähestymistapa. Toinen on se, että niin kuin tämmöinen positiivinen sopeutuminen on aina mahdollista, eli se tarkoittaa sitä, että kun me katsottiin niitä käyriä siinä Venlan esityksessä, niin siinä näki sen, että suurin osa ei kuitenkaan päädy mielenterveysongelmiin, vaan suurin osa kuitenkin toipuu tavalla tai toiselta, että vaikka olosuhteet on vaikeita, niin tämmöinen positiivinen sopeutuminen on mahdollista. Ja näin ollen on niin kuin vältettävä tämmöistä traumadeterminismiä, eli siis sitä, että odotetaan, että ihminen, joka on kokenut tämän, niin sitten päätyy aina siihen traumatisoituneeseen tilaan. Sitten toinen on se, että tämmöiset toimintatavat, tuossa on kirjoitusvirhe, niin vaihtelevat ajan ja tilanteen mukaan, eli se tarkoittaa siis sitä, että että ikään kuin se selviytymiskeinot, niin ne saattaa ihmisten niin kuin, tavallaan sen prosessin aikana niin kuin, muuttua. Eli se tarkoittaa sitä, että ei pidä odottaa sitä, että niin kuin, tavallaan semmoiset haitallisetkin sopeutumistavat tai pyrkimykset, niin ne voi niin kuin, ajan mittaan muuttua semmoiseen, että kun tilanne muuttuu, niin sitten se, ikään kuin se ihmisen tapa toimiakin voi muuttua. Ja senhän näkee ehkä esimerkiksi siinä, että kun ihmiset usein käy niin, että kun ihminen saa sen niin kuin, oleskeluluvan, niin yhtäkkiä niin kuin oireilu saattaa muuttua ja se voi niin kuin liittyä tämän tyyppisiin tekijöihin. Toinen on sitten se, että
tämä muuttuva sosiaalinen tilanne näkyy hyvinvoinnissa. Ja näin ollen semmoinen niin kuin kokonaisvaltainen niin kuin arvio voi olla välttämättä tehdä uudestaan. Ja tässä puhutaan niin kuin ei ainoastaan yksilöstä, vaan koko yhteisöstä, että ikään kuin heidän osalta se tilanne niin kuin muuttuu. Sitten tämä toipuminen aktiivinen prosessi, mutta tässä on, niin kuin, ja näin ollen se niin kuin mun mielestä erittäin tärkeä tekijä on tässä se, että se, joka voi olla sitten käytännössä sen toipumisen esteenä, on kaikenlaiset niin kuin rakenteelliset asiat. Siis tämä, että on tiettyjä velvoitteita, jotka asetetaan ihmisille niin, että he ei pysty ehkä tekemään sitä, mikä heidän omasta mielestään olisi se, joka auttaisi heidän toipumista, vaan niin kuin heidän ikään kuin sieltä toimintavaltaa tai toimintamahdollisuuksia rajoitetaan. Ja näin ollen se voi olla tärkeämpi tekijä siinä toipumisessa sen kannalta, kun esimerkiksi se, että minkälaista hoitoa tarjotaan. Sitten tämmöistä posttraumaattista kasvua voi tapahtua vaikeissakin olosuhteissa. Ja niin kuin ikään kuin tämä niin kuin tavallaan se, miten tapahtumat vaikuttaa, niin se voi vaihdella niin kuin yhteisön sisällä aika paljon, jos puhutaan niin kuin ryhmästä, tai sitten niin kuin yksilön tavallaan eri tavallaan toimintaympäristöissä tavallaan se kyky voi vaihdella myös aika paljon. Ja sitten viimeinen asia, joka tässä on hyvä muistaa, on se, että tämmöisiä mielenterveysoireita esiintyy aina jo ennestään. Että tämä on nyt lähinnä semmoinen, joka viittaa siihen, että jos tehdään tämmöistä työtä jossain katastrofialueella. Mutta se on niin kuin hyvä muistaa, että mä niin kuin ainakin ajattelen aina sillä tavalla, että jos puhutaan kriisistä ja traumasta, niin se ei koskaan tapahdu tyhjiössä. Että niin kuin siinä on aina jotain niin kuin nämä tapahtumat tapahtuu ihmiselle, jolla on henkilöhistoria, ja ne tapahtuu yhteisölle, jolla on ikään kuin historia myös. He on ehkä kokenut aikaisempia tämmöisiä, ja hän on löytänyt mahdollisesti semmoisia toimintatapoja, jotka on aikaisemmin toiminut, ja sitten ehkä palaa niihin, vaikka ne ei ole tarkoituksenmukaisia. Ja mun mielestä tämä korostuu erittäin, niin kuin, mun mielestä mä oon jotenkin niin kuin vahvemmin niin kuin huomannut sen siellä kidutettujen kuntoutuskeskuksessa, että niin kuin, jos se on samantyyppisiä potilaita siellä Tanskassa ollut tässä hankkeessa, jossa tässä kuvasit, kun meillä on hoidossa, niin niillä kaikilla on niin kuin aikaisempaa traumaa, vaikeita henkilöhistoriaa, niin kuin lapsuuden traumaa ja kaikenlaista muuta tämmöistä, joka sitten ikään kuin on se, joka mahdollisesti niin kuin tekee sen, että he ajautuu sitten semmoiseen vaikeaseen oireiluun niin kuin kidutuksen jälkeen. Et se on niin kuin harvemmin itse asiassa kidutustrauma, joka sitten on se, joka, tai miten mä nyt sanoisin, se on yksi elementti sitä kokonaisuutta. Ja se niin kuin on ikään kuin se, kuitenkin niin kuin tämmöiset aikaisemmat asiat saattaa sitten ohjata sitä, että miten sen tämän vakavan trauman sitten on kokenut. Mä käyn nyt vähän näitä osioita läpi. Ja mä käyn ehkä vähän vilkkaasti, kun mä oon laittanut vähän liikaa tekstiä, mä luulen. Tässä on niin kuin tavallaan nämä osa-alueet. Eli siis tämän ADAPT-mallin niin kuin ikään kuin nämä toipumisen osa-alueet, niin ne, tai siis tämmöiset, niin ne, se on tämä niin kuin turvallisuus ja turvallisuuden tunne. Sitten on niin kuin suhteet ja verkostot. Sitten tässä on niin kuin, mun mielestä tämä on niin kuin erittäin tärkeä ainakin niiden meidän kitun asiakkaiden kannalta, on siis tämä oikeudenmukaisuus ja oikeudenmukaisuuden tunne. Sitten on identiteetti ja roolit, ja sitten on nämä elämän merkitykset. Et jos katsotaan niin kuin semmoista, miten mä nyt sanoisin, usein niin kuin, jossain traumaterapiassa keskitytään niin kuin tähän turvallisuuteen ja turvallisuuden tunteeseen ja mahdollisesti just näihin suhteisiin ja verkostoihin ja sitten näihin elämän merkityksiin. Mutta just tämä oikeudenmukaisuusaspekti on semmoinen, joka ehkä ei niinkään korostu, mutta se on semmoinen, joka mun mielestä on erittäin tärkeä nostaa esille myös tavallaan. Ja mun mielestä sen takia tämä malli on aika hyvä. Sitten on erilaisia tämmöisiä suojaavia ja haavoittavia tekijöitä, jotka liittyy tähän. Jos tästä ekasta osa-alueesta mä vähän puhun, eli siis tämä turvallisuus ja turvallisuuden tunne. Niin sitä artikkelia voi lukea, että mä vähän toistan niin kuin niitä asioita, jotka on siinä. Ja sitten mä oon niin kuin vähän siirtänyt sitä, koska mä oon lisännyt tähän tämmöisiä elementtejä, jotka voisi niin kuin liittyä mahdollisesti kotoutumiseen. Eli tavallaan niin kuin voi ajatella näiden kaikkien osalta sillä tavalla, että on niin kuin tavallaan turvallisuuteen, turvallisuuden tunteeseen liittyen, kuten kaikkiin muihin osa-alueisiin liittyen, niin on tämmöistä niin kuin, on ikään kuin semmoista sopeutumista edistävää toimintaa, eli joku tämmöisiä selviytymiskeinoja, mitä ihmisillä on, ja yksilöllä ja yhteisöllä on. Ja on semmoisia, jotka on niin kuin hyödyllisiä, ja sitten on semmoisia niin kuin ikään kuin toimintatapoja, jotka sitten haittaa sitä toipumista tietyllä tavalla. Niillä on tietty pyrkimys, niillä on samantyyppinen pyrkimys kuin näillä hyödyllisillä niin kuin toimintatavoilla, mutta se voi sitten niin kuin johtaa niin kuin ongelmiin pidemmän päälle.
Eli siis jos ajatellaan tässä, niin esimerkiksi sanotaan näin, että jos tulee konfliktialueelta, minne tämä malli on niin kuin kehitetty, niin se, että se on tärkeää niin kuin tietyllä tavalla reagoida yhteisönä uhkiin. Ja näin ollen niin kuin ikään kuin semmoinen niin kuin tietty semmoinen herkkyys tavallaan ympäristölle ja ympäristöllisille muutoksille, niin se on erittäin tärkeää, koska muuten ei voi mobilisoitua äkkiä niin kuin toimintaan. Ja se koskee sekä niin kuin yhteisöä, jolloin pyritään niin kuin suojaamaan sitä ryhmän niin kuin, integriteettiä vaaratilanteissa. Ja sitten on tämmöisiä niin kuin yksilöllisiä aspekteja, jolloin tavallaan sitten on niin kuin tämä, että on kaikki nämä, niin kuin, niin kuin, tavallaan nämä suojautumisreaktiot ja muut tämmöiset. Ja niin kuin kiintymyssuhdeen säilyminen niin kuin on tosi tärkeää siinä kohtaa. Kotoutumisen osalta voi niin kuin ajatella, että se voisi olla tämmöistä sopeutumista uusiin haasteisiin. Ja sitten esimerkiksi yksin tuleilla lapsilla ja nuorilla, niin se voisi olla tämmöinen kyky niin kuin luoda uusia tämmöisiä kiintymyssuhteita, joiden kautta niin kuin ikään kuin luo sitä turvallisuutta. Tai niin kuin sitä kautta, että mä pystyn luomaan semmoisia suhteita, niin sitten mä pystyn, niin kuin, mulla on joku luottohenkilö, jonka puoleen mä voin kääntyä ja sitä kautta niin kuin saan sitä apua. Toisaalta niin kuin, tämä voi niin kuin, lyödä niin kuin, yli. Et siinä voi tulla tämmöinen yliherkkyys niin kuin, koetuille uhkille, jotka sitten niin kuin, tulkitaan hyvin nopeasti ja siitä tulee semmoista niin kuin, yhteisö tulee hyvin sisäänpäin kääntyneeksi sitten tavallaan koetaan niin kuin, ulkopuoliset esimerkiksi uhkana. Tai sitten toinen aspekti voi olla tämmöinen turtuminen, että sit, jos se jatkuu kovin pitkään, niin sitten ikään kuin ei tunnista enää niitä oikeita uhkia, jotka saattaa tilanteeseen liittyä. Yksilöllä tietysti kaikki nämä niin kuin posttraumaattisen stressin oireet ja posttraumaattinen stressihäiriö esimerkiksi. Ja sitten taas kotoutuminen sen osalta, niin tämmöisiä asioita voisi ajatella, että siihen liittyy tämmöistä jatkuvaa valppautta ja oireilua, ikään kuin että on koko ajan varuillaan ja tarkkailee, mitä ihmiset ajattelee ja muuta tämmöistä. Tai mitkä nämä tyypit on, jotka liikkuu täällä yhdessä täällä julkisessa tilassa mun kanssa ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten toinen on tämmöinen, että sitten voi ajatella, että tämmöiset niin kuin hyväksi koetut omat tämmöiset toimintamallit, jotka on oppinut kotimaassa, niin tavallaan jos se sopeutuminen tänne Suomeen esimerkiksi ei onnistu, niin sitten ikään kuin välittää sitä, että mikä niin kuin on niin kuin mun toimintatavat, niin se välittää niin kuin niitä niin kuin lapsille, jotka sitten vuorostaan on semmoisessa ristiriidassa, että ikään kuin sen kodin ja tavallaan sen esimerkiksi koulun välillä annetaan hyvin erilaisia viestejä siitä, että mikä on semmoisia hyviä toimintatapoja. Tähän niin kuin sitten voi ajatella, että tämmöisiä erilaisia tukitoimenpiteitä voi laittaa tai voi niin kuin sitten järjestää, eli tämmöistä normalisoivaa stressinhallintaa, erityisryhmien huomioiminen eri tavoin, turvallisuuden tunteen tukeminen eri tavoin, traumatietoinen palveluntarjonta, eli tiedostaa se, että niin kuin tavallaan että kun tarjotaan palveluita, niin sitten on tämmöinen näkemys siitä, että tietää, miten ihmiset saattaa reagoida tai ylireagoida. Sitten ammatillinen tuki tarvittaessa ja sitten myös mielenterveyspalveluita sitten niille, jotka niitä tarvitsevat. Eli tämä niin tästä ekasta osa-alueesta. Toisesta tästä suhteista ja verkostoista. No, tässä on niin kuin sama ajatus, että on tämmöistä niin kuin sopeutumista edistävää niin kuin toimintatapoja ja sitten on tämmöistä niin haittaavia toimintatapoja. Eli yhteisön osalta niin tavallaan tässä tämä Silove puhuu siitä, että on tämmöistä niin kuin jonkunlainen tämmöinen kollektiivinen surun ilmaisu tai se, että huomioidaan se, että nämä asiat on tapahtunut ja millä tavalla sitä pystytään niin kuin kollektiivisesti käsittelemään. Ja sitten uudelleen rakentaminen, ikään kuin se, että niin kuin siitä toipuminen ja miten orientoidutaan niin kuin eteenpäin ikään kuin siinä tilanteessa. Yksilön osalta niin tämmöinen joku kulttuurisesti hyväksyttävä normaali surunilmaisutapa, joka nyt kestää sen aikaa, kun kestää ja sitten siitä niin kuin jatketaan. Ja sitten kotoutumisen osalta niin tietyllä tavalla niin kuin tämmöinen suhteiden ylläpitäminen, mutta myös tämmöinen uusien suhteiden luominen tietysti niin kuin tässä kontekstissa. Ja sen niin kuin tietysti huomioiminen, jossa tietysti se haaste on se, että niin kuin näillä, jotka on sitten täällä Suomessa, jos täällä on uusia ihmisiä, joihin tutustuu ja muuta, niin heillä ei ole ikään kuin tätä kollektiivista kokemusta, joka itsellä on, niin kuin jota ei pysty sitten välttämättä jakamaan. Ja se voi tietysti olla sitten, jos on niin kuin oman maan ihmisiä, niin tavallaan se on sitten, siinä voi sitten jakaa ikään kuin tätä. Haittaavana toimintana voisi olla just tämmöinen toimettomuus tai tämmöinen pystyvyyden heikkeminen. Eli se niin kuin, tavallaan se, että se heikkenee se usko siihen, että itse pystyy vaikuttamaan omiin olosuhteisiin. Että se on semmoinen, se rappeutuu se, että niin kuin sanotaan näin, kun jos se itse pystyy niin kuin edistämään omaa tilannettaan,
tai velvoitetaan kovasti kaikenlaisiin asioihin, kaikkea tämmöistä, eikä niin kuin pysty tekemään sitä, mikä niin kuin itsestä olisi niin kuin semmoista toipumista edistävää, ja sitten ajautuu semmoiseen toimettomuuteen tai semmoiseen, että mä en pysty vaikuttamaan mun tilanteeseen. Ja sitten tämmöinen menneisyyteen ja menetyksiin orientoituminen, että se on ikään kuin sitä, mitä eletään sitten sitä koko ajan. Ikään kuin siinä, kun ei pysty muutakaan tekemään, niin sitten ajatukset nyt on lähinnä siellä. Yksilön osalta tämmöinen, niin kuin, tämmöinen jatkuva suru, joka voi komplisoitua sitten masennuksen tai tämmöisen somaattisen oireilun osalta. Ja sitten tämmöinen, niin kuin, tähän voisi liittyä tämmöinen vanhemmuuden rappeutuminen tietyllä tavalla, että niin kuin se ikään kuin ei pysty oikein tukemaan niitä lapsia niin kuin tavallaan siinä heidän nykyarjessa ja tilanteessa, koska he koska itse ei ole niin kuin esimerkiksi siinä yhteiskunnassa kovinkaan paljon mukana, ei saa esimerkiksi kieltä tai muuta semmoista. Ja samalla siihen kotoutumiseen niin kuin tavallaan just tämä, että niin kuin, oikeastaan mä toistan vähän näitä samoja asioita tässä. Mutta myös tämmöinen niin kuin kiinnostuksen puute tavallaan niin kuin meidän tai Suomeen esimerkiksi, ja mitä täällä voi tehdä esimerkiksi. Että se niin kuin, ei ole sitä kiinnostusta oikein siihen, että se niin kuin varsinainen elämä olisi siellä menneisyydessä siellä kotimaassa, ja nyt tämä, mikä tässä nyt on, niin me nyt ollaan täällä, mutta tämä nyt on mitä on. Ja sitten sit voi syntyä tämmöinen niin kuin riippuvuus erilaisista tukitoimista, että jos ei itse pysty toimimaan, niin sitten tulee hyvin riippuvaiseksi siitä, että on näitä luottohenkilöitä, joiden puoleen aina kääntyy kaikkien papereiden kanssa ja niin poispäin. Ootas nyt, mä katson vähän mun aikataulua. Eli sitten näitä tukitoimia, niin tavallaan niin kuin siis, niin kuin tässä tietysti kun puhutaan suhteista ja verkostoista, niin tuetaan siihen, että ylläpidetään semmoisia yhteyksiä, niin kuin, jotka on ennestään olemassa. Ja niin kuin tavallaan sitten erityisiä tämmöisiä tukitoimia sitten tämmöisille, jotka mahdollisesti on sosiaalisesti eristäytyneitä, että heille niin kuin pyritään nimenomaan järjestämään jotain, missä he pystyvät toimimaan sillä omalla niin kuin kielitaidolla ja omilla rajoituksillaan. Ja sitten voi olla tämmöistä surun ja epätietoisuuden käsittelyä tämmöisen vertaistuen kautta tai terapeuttisesti eri tavoin. Eli näitä menetyksiä käsitellään, jotka mahdollisesti liittyy menneisyyteen. Ja sitten tämmöisiä erilaisia tukitoimenpiteitä niin kuin perheen koheesiolle ja tämmöiselle positiiviselle vanhemmuudelle. Eli tuetaan niin kuin sen tyyppisiä aspekteja myös. Ja sitten yritetään eri tavoin luoda semmoinen positiivinen toipumisympäristö. Eli niin kuin tavallaan se voi olla just tämmöistä eri instituutioihin ohjattua tukea sillä tavalla, että se ympäristö, se kouluympäristö esimerkiksi on semmoinen, että se on inklusiivinen ja sinne pystyy niin kuin tulemaan mukaan, vaikka näyttää vähän erilaiselta eikä puhu täydellistä suomea ja kaikkea tämmöistä. Okei. Katsotaan sitten tämä kolmas. Tämä oli mun mielestä silleen, mun mielestä tämä oli niinku se aspekti, joka mun mielestä tässä mallissa oli niinku tosi mielenkiintoinen, koska tämä on semmoinen lisä, joka mun mielestä ehkä puuttuu vähän niinku muista. Ja mun mielestä tässä on tärkeää muistaa, että niinku jos puhutaan tästä niinku oikeudenmukaisuudesta, niin siihen niinku on myös niinku tietyllä tavalla sopeuduttava. Ja se on niinku ymmärrettävää, että siihen niinku tavallaan pyritään. Eli jos nyt ajatellaan semmoista, että tulee konfliktialueelta, jossa on tapahtunut erilaisia niin kuin aseellisia selkkauksia eri ryhmien välillä ja muuta semmoista, niin semmoinen niin kuin itsesuojelu oikeastaan niin kuin sanoo sillä tavalla, että niin kuin tämmöinen oikeutettu viha ja herkkyys niin kuin tämmöisille loukkauksille, niin se on hyvin adaptiivista tietyllä tavalla. Eli jos sä semmoisessa kontekstissa niin kuin et suutu ja et toimi niin kuin tavallaan itse niin kuin suojaa itseesi, niin silloin se voi olla hyvin haitallista sun selviytymiselle siellä. Eli se voi ainakin niin kuin tämmöisenä yhteisönä olla erittäin tärkeää, että on semmoinen valmius niin kuin taisteluun ja itsesuojeluun. Ja tavallaan sitten pidemmän päälle, jos tavallaan se on ratkaistu se niin kuin tilanne, niin se, että jollain tavalla edistetään sitä niin kuin oman niin kuin tavallaan semmoisen oikeuden toteutumista, että pyritään niin kuin edistämään niitä omia oikeuksia. Ja saada esimerkiksi nämä, jotka on tehnyt rikkomuksia, niin jotenkin sillä tavalla, että heitä rangaistaan jollain tavalla. Ja näin ollen yksilöllä niin kuin sitten on vastaavasti tämmöinen tarve saada niin kuin tunnustusta omalle kärsimykselle, että se ikään kuin niin kuin otetaan sillä tavalla jotenkin, että nähdään se, että minä olen joutunut kärsimään, se mitä mä oon kokenut on väärin. Ja
Ja se niin kuin myös on semmoinen, se joka kuuluu niin kuin olennaisena elementtinä siinä on tietysti se, että niin kuin se herkkyys niin kuin tavallaan tämmöiselle koetulle epäoikeudenmukaisuudelle, niin se on niin kuin ikään kuin adaptiivinen asia. Koska on joutunut aikaisemmin suojautumaan erilaisilta asioilta tai reagoimaan, niin se, että reagoi voimakkaasti erilaisiin tämmöisiin koettuihin loukkauksiin, niin se voi tietyllä tavalla niin kuin ajatella, että se on semmoinen adaptiivinen reaktio niin kuin tiettyyn pisteeseen. Kotoutumisen osalta niin tämmöinen, niin kuin mä ajattelisin tällä tavalla, että esimerkiksi tämmöisen omien oikeuksien tiedostaminen ja edistäminen sekä tämmöinen tarkoituksenmukainen, niin kuin, mutta se, tai siis, ja sitten tämmöisten tarkoituksenmukaisten niin kuin ilmaisukanavien löytäminen. Et mun mielestä aika monet näistä mun asiakkaista, niin tietyllä tavalla he on ehkä, no, jos mä nyt menen tähän, niin tavallaan, kun he kantaa usein tämmöistä jatkuvaa vihantunnetta tai tämmöisiä kostoajatuksia, niin he voi niinku niin kuin tämmöisen luottamuksen niin kuin löytäminen heidän kanssaan voi olla joskus aika vaikeaa, koska he sitten epäilee ihmisten niin kuin tarkoitusperiä, koska se on ikään kuin ollut adaptiivista siellä niin kuin toisessa kontekstissa, ja sitten tämmöisen luottamuksen rakentaminen voi olla vaikeaa. Ja se tekee niin kuin myös sen, niin kuin, että on ikään kuin voi niin kuin tehdä semmoisen vaikutelman, että miten tämä ihminen nyt on niin herkkänahkainen, että hän koko ajan reagoi kaikkiin näihin juttuihin. Ja tulee tämmöisiä hallitsemattomia niin kuin vihanpuuskia, semmoisia ylireagointeja niin kuin, ihan niin kuin turhissa tilanteissa, jossa on ehkä tullut kohdatuksi vähän huonosti, mutta ikään kuin se herkkyys tekee sen, että se niin kuin räjähtää se tilanne niin kuin käsiin. Ja siinä niin kuin puuttuu ikään kuin tämä tarkoituksenmukainen ilmaisukanava. Eli ikään kuin se voi olla ihan oikeutettua tietyllä tavalla niin kuin aggression tunteita, jotka herää siinä tilanteessa, mutta sitten ne niin kuin räjähtää niin suureksi, että se, niin kuin, että se tulee semmoisessa ylireagoinniksi, sitten ei löydäkään, niin kuin, ei tiedä miten oikein sitten käsitelläkään niitä tilanteita, kun ne tulee. Sitten jos niin kuin yhteisön osalta niin kuin tämmöiset, niin sitten se on semmoinen, niin kuin, että se on niin kuin semmoinen, niin kuin jos on yhteisö, joka on niin kuin tiettyä niin kuin, joka on jakanut vähän vastaavia kokemuksia, niin sitten se voi olla semmoinen, että niin kuin syntyy semmoinen luottamuksen puute kaikkiin ulkopuolisiin. Ja sitten tulee tämmöistä, että kannetaan niin kuin kaunaa. Ja sitten on tämmöinen niin kuin yhteinen, tämmöinen jaettu, tämmöinen ratkaisematon tämmöinen epäoikeudenmukaisuuden kokemus, joka on ikään kuin se, niin kuin, jota jatkuvasti käydään läpi ja toistetaan ja käydään läpi ja toistetaan ja käydään läpi ja toistetaan. Siitä niin kuin ei päästä niin kuin oikein eteenpäin. Joo, ja mä taisin puhua tästä niin kuin yksilön osalta näistä jutuista. Mutta jos siis mietitään niin kuin näitä psykososiaalisia tukitoimia, niin tavallaan niin kuin siihen niin kuin liittyy sitten tämmöistä niin kuin, kärsimysten ja epäoikeudenmukaisuuksien tunnustaminen ja menetysten vaikutusten lieventäminen eri tavalla. Eli se siis vaan niin kuin se, että tulee nähdyksi ikään kuin semmoisena, että minä olen kokenut näitä juttuja ja tavallaan sitten, että niin kuin sitä kautta yrittää ymmärtää, että tämä ihminen on kuitenkin kokenut kaikenlaisia asioita. Ja sitten tavallaan, ei se nyt tarvitse olla se jatkuva niin kuin asia, joka on siinä, mutta se on kuitenkin niin kuin jotenkin taustalla, että on tämmöinen yhteinen ymmärrys näistä asioista. Sitten tämä nyt on tietysti sieltä niin kuin, kansainväliseltä puolelta niin ikään kuin tämmöinen siirtymävaiheen oikeus, erilaiset korvaukset. Ja tämä liittyy itse asiassa semmoiseen kysymykseen, kun puhutaan kidutetuista, niin heillähän on niin kuin YK on tuon kidutuksen vastaisen sopimuksen mukaan, niin heillähän on niin kuin oikeus kidutuksen kuntoutukseen. Ja sehän riippuu, on täysin riippumatonta heidän statuksesta. Et ikään kuin se on yksi niin kuin korvauksen muoto kidutetuille on se, että heillä on oikeus siihen. Tai valtiot on velvollisia antamaan heille kuntoutusta, jos on allekirjoittanut tämän kansainvälisen sopimuksen. Ja sitten tavallaan pyritään niin kuin sosiaalisen oikeudenmukaisuuden tukemiseen, joka voimauttaa tämmöiseen niin kuin positiiviseen yhteisölliseen muutokseen. Ja sitten että on tämmöinen niin kuin lähtökohta myös näissä eri ohjelmissa. Sitten on tämmöinen kulttuuritietoinen palveluntarjonta. Ja sitten tämmöinen, musta tuntuu, että tämä on niin kuin tosi tärkeä elementti, joka pitää niin kuin muistaa siis myös meidän niin kuin palveluntarjoajille, on siis tämä, että tämmöinen oikeudenmukaisuuden edistäminen niin kuin yhteiskunnassa ja instituutioissa, että se on semmoinen, niin kuin, johon meidän on pyrittävä, että niin kuin ikään kuin heidän oikeudet tulee nähdyksi, ja näin ollen ikään kuin he on oikeutettua myös niin kuin kunnioittavaan niin kuin kohtaamiseen ja muuta tämmöistä.
Mulla on ihan muutama minuutti jäljellä, niin sitten mä sanon ihan nopeasti nämä muut. Roolit ja identiteetti on tämmöinen toinen aspekti, joka on hyvin tärkeä tässä. Tähän liittyy suuria muutoksia niin kuin ihmisille, jotka on kasvanut tai elänyt konfliktialueilla. Niin kuin, jos syntyy konflikti, niin kaikki nämä roolit ja identiteetit muuttuu, mutta myös ikään kuin sitten toisaalta kotoutumisprosessissa, niin se on tietysti hyvin tärkeässä elementissä. Mitäköhän mä nyt sanoisin tästä? No siis mä sanoisin näin, että mä nyt en ehkä, tää nyt paljon varmaan semmoista tietyllä tavalla tuttua, mutta oikeastaan sitä voisi miettiä sitä aspektia tässä kohtaa, että tämä on niinku semmoinen, joka on hyvin tärkeä ottaa huomioon, kun tarjotaan niinku esimerkiksi hoitoa. Että millä tavalla niinku ikään kuin tämä roolin ja identiteetin muutokset, tai miten niinku tavallaan semmoisen positiivisen roolin ja identiteetin kehitystä tuetaan niinku siinä tavallaan hoitoprosessissa, niin se korostuu etenkin tavallaan maahanmuuttajilla, jolloin saattaa olla tämmöinen, että ei oikeastaan ole semmoista. Tai sen löytäminen vie aikaa. Sitten on tämä eksistentiaaliset merkitykset, joka on toinen tämmöinen aspekti, joka on mun mielestä erittäin tärkeä. Eli siis tavallaan se, joka niinku tietysti tämmöisissä konflikteissa helposti katoaa, on se, että ne perinteiset niinku rakenteet, jotka on olemassa näiden niinku tavallaan, jotka määrittelee sen, että miten kohdata vaikeita asioita tai miten tai miten käsitellä suuria menetyksiä tai muita tämmöisiä asioita, niin ne ikään kuin nämä rakenteet rapautuu. Ja jos niitä ei ole, niin sitten on vaikeaa niin kuin tietää, että mikä on tärkeää elämässä ja miten toimia erilaisissa tilanteissa. Niin näin ollen niin kuin tavallaan nämä on hyvä myös ottaa huomioon hoitotoimenpiteissä. Eli mutta nämä niinku tietyllä tavalla usein tämmöisen kriisin myötä, niin kriisin on semmoinen, että se on haaste näille tietyille arvoille ja tavallaan toimintatavoille. Ja näin ollen, ja se koskee myös sekä niinku yhteisöä että yksilöitä. Ja se riskinä on tietysti se, että niinku tämmöiset katoaa, että ei ole semmoista rakennetta, joka tavallaan sitten antaa nämä merkitykset meille enää. Ja sitten etenkin, jos tulee tämmöinen, niinku, että joutuu muuttamaan toiseen maahan ja siellä on ihan erilaiset arvot ja merkitykset, niin näin ollen siitä voi olla aika haastavaa löytää siinä tai navigoida siinä niinku tavallaan, kun ei ole semmoista niinku selkeää identiteettiä mahdollisesti, niin tavallaan se, että millä tavalla toimia tämmöisessä niinku yhteisössä. Ja tässä niin kuin mä nyt voin niin kuin ajatella tämän kotoutumisen osalta niin kuin tavallaan, että jos on semmoinen, että niin kuin puuttuu semmoinen merkitysyhteisö, niin se voi johtaa tämmöiseen vetäytymiseen tai syrjäytymiseen. Ja sitten voi syntyä myös tämmöisiä ylisukupolvisia ristiriitoja, jos on tämmöisiä arvoristiriitoja tässä kohtaa. Mutta myös niin kuin ikään kuin voi sitten tapahtua tämmöistä syrjäytymistä, voi niin kuin johtaa masennuksen itsetuhoisuuteen. Ja tässä niin kuin tähän kohtaan voisi ehkä yhdistellä siis tämä niin kuin ajatus näistä ääriliikkeistä ja rikollisen toimintaan niin kuin ajautumisesta. Että niin kuin se on tärkeää, että niin kuin ikään kuin otetaan nämä näkökulmat huomioon silloin, kun ikään kuin tarjotaan palveluita tai hoitoa. Ja tähän liittyy tietyllä tavalla tämä niin kuin toivon menetys. Mulla on ihan minuutti jäljellä, niin mä hyppään tästä eteenpäin. Mä laitoin tämmöisen slaidin vähän siitä, että miten tätä voi soveltaa. Tämä on niin kuin heidän alkuperäinen, joka liittyy näihin Länsi-Papuan pakolaisiin. Ja miten siellä tavallaan pakolaisleirillä sitten rakennetaan näitä juttuja. Ja sitten toisaalta niin kuin yksin tulleiden nuorten osalta, niin tavallaan miten näitä erilaisia aspekteja voi ottaa huomioon. Mutta mä näytän tämän ihan viikaksi semmoisena kuriositeettiin niille, jotka on kiinnostuneita ehkä tutkimuksesta tai semmoiselta. Mun mielestä tämä oli mielenkiintoinen. Niillä oli tämmöinen, ne on luonut tähän niinku liittyen semmoisen Refugee Mental Health Assessment Package. Ja jos te katsotte tätä niinku sisältöä, niin se on aika laaja. Eli tässä on niinku arvioidaan traumaattisia tapahtumia, sitten nykyisiä haasteita. Sitten on tämä ADAPT-index, johon sitten liittyy just näitä näihin kysymyksiin, näihin eri osa-alueisiin niinku liittyen. Sitten on niinku tähän niin kuin kansallisuuteen tai niin kuin liittyviä menetyksiä. Ja tämä niin kuin tietysti on semmoinen, joka liittyy tähän Länsi-Papuan pakolaisiin erityisesti, mutta vastaavasti voi ottaa huomioon. Sitten on tämmöisiä, niin kuin, millä tavalla niin kuin ilmaistaan niin kuin kärsimystä niin kuin paikallisesti, mielenterveysosio. Sitten on tämmöisiä niin kuin, alkoholin ja muiden aineiden niin kuin väärinkäyttöä, toimintakyvyn lasku, fyysinen hyvinvointi, itsetuhoisuus. Sitten täällä erityisesti siellä on aika yleinen perheväkivalta. Ikään kuin tämän tyyppinen kokonaisuus on siinä. Mutta tämä niin kuin jotenkin kuvastaa sitä, että se on aika laaja-alainen tämmöinen niin kuin asia, joka otetaan sitten huomioon. Kiitos.
Kiitoksia paljon, Ferkku. Nyt meillä on muutama minuutti aikaa kysymyksille. Ja mä voisin itse, nimittäin mulla on parikin takataskussa, joten mä voin vähän lämmitellä ja muut voitte sillä aikaa mietiskellä. Olisin kysynyt sulta, kun viittasit tähän YK:n kidutuksen vastaiseen sopimukseen, ja Suomihan on myös tämän allekirjoittanut tämän sopimuksen, niin olisin kysynyt sulta, mä en tiedä, onko tämä tämmöinen vähän niin kuin poliittisesti herkkä kysymys, mutta et nyt, mikä sun näkemys on siihen, että ikään kuin mitä on niitä seuraavia asioita, mitä Suomen pitäisi tehdä ikään kuin noudattaakseen sopimusta vielä paremmin? No nyt siis Suomihan on nyt itse asiassa arviointiprosessissa. Mun mielestä onko se nyt tänä vuonna, kun se oli se arviointi? Mun mielestä se on tänä vuonna. On, joo. Joo. On. Niin siinä on muutama, se on niinku se tavallaan, no siinä on se, että siinä ensinnäkin se arviointiprosessi pitäisi tehdä systemaattiseksi tietyllä tavalla, että niinku tavallaan sitä, että onko kidutettu vai ei, niinku systemaattisesti ottaa huomioon niinku siinä turvapaikkahakuprosessissa. Ja toinen aspekti on sitten se, niinku, ja siihen liittyvää ikään kuin sen Istanbulin protokollaan, joka on tämä standardi, jolla tutkitaan niinku turvapaikanhakijoita niinku tämän osalta, niin että se on käännetty onneksi suomeksi nyt tänä vuonna, mutta siitä ei ole vielä ollut koulutuksia, joten se voisi olla tarkoituksenmukaista. Ja sitten ja että se niinku, mitä mä nyt sanoisin, systemaattisesti otetaan huomioon niinku tavallaan näissä myös maahanmuuttoviraston osalta näissä arvioinneissa, tai otetaan huomioon. Ja sitten siihen liittyy myös se, joka mun mielestä on tärkeä, että siinä niinku on tämmöinen niin sanottu yleiskommentti 3, joka niinku on vähän uudempi. Ja siinä se ajatus on se, siinä lukee niin kuin spesifisti, että kidutetuilla on oikeus kokonaisvaltaiseen kuntoutukseen. Ja se, joka niin kuin on siinä huomioitavaa, on se, että siis tämä protokolla ei niin kuin erottele ihmisiä siltä osin, että onko he millä statuksella. Niin näin ollen se, niin kuin tietyllä, se niin kuin tämä siis tämä sitouttaa oikeastaan Suomen siihen, että myös turvapaikanhakijoille pitäisi, jos he on kidutettu, niin heille pitäisi tarjota tämmöistä kokonaisvaltaista kuntoutusta. Ja kuten tuossa niin kuin nähtiin tuossa aikaisemmissa slaideissa, niin se on tietysti se, että tämmöisen odotusajan aikana niin ihmiset ehtii pohtia kaikenlaisia niin kuin tämmöiset niin kuin haitalliset toimintatavat tai sopeutumisen tämmöiset, niin voi niin kuin vaikuttaa siihen esimerkiksi pitkäjaksoisesti niin kuin kotoutumiseen. Että esimerkiksi kielen oppimiselta tai jotain muuta tämmöistä, että jos sitä ei siinä vaiheessa vielä oteta huomioon, niin se voi olla ongelma. Hyvä. Kiitoksia. No mitä sitten? Haluaisiko joku kysästä jotakin Fernandilta? Siellä Satu tuolla takana olisi yksi kysymys. Ja tosiaan kysytään kaikki kysymykset mikrofoniin, jotta sitten täällä nämä ulkopaikkakuntalaiset myös kuulevat ne. Kysyisin semmoista, että kun on niitä, jotka on kiduttanut näihin pakolaisten joukossa, niin miten sitten näitä kohdataan? No siis sehän ei ole epätavallista myös, että ne, jotka on kiduttanut, on myös kidutettuja. Että se voi, niin kuin, ne tämmöiset jutut ei ole välttämättä niin kuin kovin selkeitä. Et tässä on tietysti se kysymys sitten, että niin kuin, voi niin kuin ajatella semmoisia, että yleisihmisarvo perustalta se, että ikään kuin myös semmoisilla, jotka on esimerkiksi kiduttajia, niin heillä on myös samat oikeudet kuin niillä, jotka on kidutettuja. Että niin kuin jos sillä tavalla niin kuin tavallaan lähtee pohtimaan tätä. Mutta se on tietysti niin kuin hoitotahojen osalta se voi olla hankalaa, jos on näin. Ja se on, niin kuin, on osittain niin kuin jakanut niin kuin tavallaan näitä ihmisiä sen osalta. Mutta se on ehkä semmoinen asia, että se tulee aika myöhään ilmi, jos niin kuin tavallaan päätyy hoitoon, koska se voi olla semmoista, johon liittyy paljon syyllisyyttä ja häpeää ja muuta semmoista, että näin ollen se, niin kuin, se ihan itsestäänselvä juttu. Mutta siis, se voi olla semmoinen tietysti hyvin monimutkainen asia tämäkin. Siihen voi yhdistää semmoisen käsitteen, kun englanniksi on semmoinen kuin moral injury. Ja nyt tuli hiljattain semmoinen artikkeli, mitä mä nyt en valitettavasti vielä ole lukenut, mutta oli kiinnostavaa täältä Nickersonilta ja näiltä, jossa on tutkittu tämmöistä niin sanotusta moraalista niin kuin, vauriota pakolaisilla.
jolloin ikään kuin, niin kuin just tämä, että altistuu erilaisille tilanteille, jossa kohdellaan toisia väärin tai joutuu itse toimimaan semmoisella tavalla, että niin kuin jää sitä niin kuin katumaan tai tulee syyllinen olo, kun itse pääsee pakoon ja muut on vielä vankilassa ja muuta tämmöistä, niin ikään kuin tämän tyyppiset aspektit liittyy siihen, että ikään kuin tätäkin näkökulmaa voi soveltaa esimerkiksi tämmöisiin kiduttajiin mahdollisesti. Mutta toisaalta tässä on hyvä muistaa se, että niin kuin se, että semmoinen sopeutuminen järjestelmään hän on adaptiivista. Eli ikään kuin jos on joutunut semmoiseen asemaan, että on joutunut tekemään tämmöisiä asioita, niin ikään kuin se tietysti voi ajatella niin, että se oireilu on vähempää heillä, jos he on ikään kuin sopeutunut siihen pakkoon tai siihen tilanteeseen, että on joutunut esimerkiksi kiduttamaan tai tekemään vahinkoa muille ihmisille. Että niin kuin tässä on puolensa ja puolensa. Tässä niin kuin esimerkkinä voi käyttää siis lapsisotilaita, jotka on usein joutunut tekemään kaikenlaisia tekoja. Ja niin kuin silloin, kun he on liittynyt niihin, tai heitä on pakotettu ensin tekemään, sitten pikkuhiljaa on sopeutunut niihin olosuhteisiin. Mutta nämä on tosi vaikeita kysymyksiä, koska siinä sekoittuu sitten nämä eri kysymykset, ja se vaikeuttaa myös hoitoa. Hyvä, kiitos. Hyvä kysymys, ja olisi kiinnostavaa jatkaa, mutta pakko mennä eteenpäin. Meillä on täällä THL tämmöisen lahjonnan tapa. Kiitos. Kiitoksia, aplodit vielä Ferkulle.